se on silleen hauskaa. No sisältö, se olisi sitten semmoinen asia, mihin pitäisi investoida ehdottomasti. Ja tuosta sisällöstä vielä sen verran, että se on muuten resurssi. Se vie resursseja kamala. Milloin Jani, jos meillä on asiakkailla haasteita inboundissa, niin milloin heillä on haasteita? Siis milloin heillä on haasteita? No varmaan silloin. Mä oikeastaan tarkoitan just sitä, että aika usein törmätään siihen tilanteeseen, että asiakkaat ei aina ymmärrä sitä tarvetta investoida sisällön tuotantoon ja sisältöön. Eli kuvitellaan vaikkapa, että pelkästään se softa tai teknologia voi hoitaa sen inboundin. Näinhän se ei mene. Tässä pitää löytää resurssointia, uusia resursseja, uusia kompetensseja, panostaa sisältöön. Joo, se on nimittäin niin, että yksi blogi on 2-3 tuntia, menee aikaa ihan kepeästi sen kirjoittamiseen. Niitä pitäisi kuitenkin pystyä sitten tuottaa 2-3 viikossa. Se on melkein yksi työpäivä. Kyllä. Kun niitä tulisi sitten se 8-12 kuukaudessa, että saataisiin vähän draivattua trafiikkiin, niin kyllä siinä palaa sitä aikaa. Tähän aikaan täytyy investoida ja sit se on vaan sitten niin se muutos. Piru viekä. Se pitäisi vaan pystyä niin toteuttamaan.